Kaikki alkoi vuonna 1946, jolloin Helsingin KTK:n historian ensimmäinen kuljetus suoritettiin. Nykyään olemme yksi Suomen monipuolisimmista logistiikka-alan yrityksistä. Käytössämme on nykyaikainen mobiilijärjestelmä, joka tehostaa vapaan kaluston seurantaa, navigoinnin suunnittelua ja asiakaslaskutusta. Ajokalustomme on varusteltu kaikkia muuttoja varten. Hoidamme kotimuutot, yritysmuutot ja ulkomaanmuutot tehokkaasti, nopeasti ja turvallisesti. Monipuolisen kuljetuskalustomme ja vankan ammattitaitomme ansiosta voimme kuljettaa kaikkea kappaletavaroista lämpötilasäädeltyihin elintarvikekuljetuksiin. Liikennöitsijöidemme maasiirtoautot siirtävät maa-ainesta yli 800 000 tonnia vuodessa. Tämä määrä vastaa tilavuudeltaan jopa 5 eduskuntataloa. Monipuolisuus on toimintamme ydin. Tuotamme kaikki ratkaisumme laadukkaasti ja ympäristöystävällisesti. Pystymme tarjoamaan asiakkaillemme lisäpalveluja ympäristön ja kiinteistön hoidosta kierrätyspalveluihin sekä jätepalveluihin. Helsingin KTK. Kuljetamme kaiken. Jo vuodesta 1946.